Moro, moro. Sitten pitäisi jotain vinkkejä keksiä. No ihan ensimmäisenä puskee mieleen, että kannattaa varautua siihen, että tässä rakennettu ympäristö, mikä tämä nykyään nimeltään on, meitsi kun liittyy, niin tämähän oli tosiaan maisemasuunnittelu. Että välillä on kiire ja välillä ei. Nyt ne ilmeisesti vaihtaa jotenkin noita opintosysteemeitä, mutta meidän moduulit on ainakin semmoisia, että pari viikkoa saa painaa ihan raivolla ja sitten on taas välillä, että ei ole juuri mitään. Ja täällä tietokoneen mallintamiseen ja piirtämiseen, käsin piirtämiseen, tietokoneen piirtämiseen, Photoshopit, AutoCADit sun muut, niin niihin saa kyllä varautua sitten ihan sopivasti. Että niitä riittää. Ja sitten kannattaa muistaa, että kaikista muistakin korkeakouluista saa varattua kursseja ja luentoja. Se on ihan jees, se kannattaa hyödyntää. Ja omasta alasta sen verran, että tämä on paljon laajempi tämä ala kuin mä alun perin luulin. Että on niinku ihan laidasta laitaa hommia. Että kannattaa vähän tutustua sellaisella avaralla katsella, kun lähtee harkitsemaan, että lähtisikö opiskelemaan rakennettuun ympäristöön. Ja tokihan se kannattaa opiskella, ihan hyvä alahan tämä on. Ja se, mikä on ollut itselle yllätys, on, että ihan yllättävän hyvin löytynyt duunia alalta. Ihan siis mä opiskelen nyt toista vuotta ja enemmän olisi hommia kuin ehtii tehdä. Että se on ollut erittäin positiivinen yllätys. Tällaiselta pohjalta.